Hei Ylilauta, mitä ihmettä? Jos joillekin PPn seuraaminen on ollut hyvää viihdettä, niin mulle nyt Ylilaudan seuraaminen on ollut hyvää viihdettä. Mä oon narannut välillä vedet silmissä jollekin noille kommenteille. Se on ollut tosi hauskaa nähdä tuota ja tosi yllättävää nähdä kannustusta yllättävistä suunnista. Joten tämä videotervehdys on kiitos juuri teille. Kiitos monista nauruista ja kiitos teille, jotka kannatitte minua ja terveiset nyt täältä aivan multa kotoa. Olipahan reissu. Vähän siellä oli prässiä, mutta ei se ollut läheskään niin paha kuin miltä se on ehkä saattanut TV:n tai noiden muiden härveleiden välityksellä näyttää. Mä kattelin asiaa omasta näkövinkkelistäni ja pyysin taivaaiselta vielä sitten hänen näkövinkkeliä niin, että mä pysyisin sellaisena kullankaivana ja yrittäisin nähdä ihmisistä hyvää ja enkä kaivaa tonkia mitään epäkohtia, sillä kyllähän meistä kaikista niitä löytyy. Nyt ollaan perheen parissa ja kaikki on oikein kivasti ja 9 viikkoa oli juuri oikea aika. Palautteen määrä, mitä mä oon saanut, on yllättänyt mut täysin ja nimenomaan positiivisen palautteen määrä. Ja sitä on tullut aivan yllättäviltä suunnilta, joten ja myöskin Ylilaudalta, joten kiitos ja iloisia aikoja ja siunausta sun päivää. Moi!